oikee mäppi. Me päästäis yläkertaan, jos me halutaan. Me mennään yläkertaan sit varmaan. Op, tos menee kaveri. Downi, hehe. Hyvä. Nää saattaa tulla tästä vasemmalta sit. Suoraan eteenpäin. Rakti. Siellä suoraan edes on, vasemmalla. Missä sä oot? Yläkerros, mä oon yläkerros. Tässä sun vieressä ylhää. Sori, mä heitin kaupan. Tällä päällä. Ajattelin vittuilla niille vaan. Katolla on varmaan väkeä. Mä menen tähän naapuritaloon. Joo, mä tuun. Tonne katollehan pääsee nyt tosta. Mene katolle. Vai pääsee, kato. Vai tässä on ovi. 3 tiimiä 5 playeri. Tolle! S. Tulee! Hyvä! Onks ykkönen? Kiitos. Tää on hyvä, Saa tässä näin, kräkki, täys kräkki. Tulee sua vastaan, Hyvää! Hyvät savut ja painostus siinä. Mä heitin alun perin savut itselleni, sit mä heitin toisen ihan vaan varmuuden vuoksi kertaa kielon päälle. Tähän näin. Joo. 4-3 mulla.